Jonkunlainen tollanen teollisuuspölynimuri olisi kyllä kova sana. Tää ei oikein ehkä ole tarkoitettu tää imuri tällaiseen toimintaan. Siellä on varmaan pölypussi taas saatana tukos. Tässä on kuitenkin aika paljon. Eikä tätä ehkä ole tarkoitettu tällaiseen. Täällä on vitusti pölyä, tää pitäisi kaikki saada helvettiin täältä. Se vähän siltä näyttää, että se on taas tukos toi pölypussi tossa. Ei se hirveesti enää vetele. Nää olisi hyvä saada nyt varsinkin tossa kaikki nämä pölyt pois, mutta se ei enää oikein taho kunnolla vetää. Onko se taas se pölypussi ihan sitten? Taisi mennä pikku ihan täyteen. Tää tulee aika arvokkaaksi tää muuten. Millä tää aukeni? Katsotaan. Mistä tää nyt aukenee? Annetaas toi tohon ja ruvetaas. Ei se nyt vielä ihan täys ole. No on se aika täys, mutta nippuside on siellä, ei heitetä sitä vielä menemään. On se aika täys. Eiköhän se vielä tonne. Voi vittu, se pöläytti nyt te pölyt sieltä mun. No kyllä se nyt mitään imee, se oli vähän irti väärässä kohtaa. Pitäis olla siivooja saatana täällä. Kyllä toi pöly on huono asia. Jonkunlainen tollanen, vittu se pöläytti nyt ihan oikein kunnon pölyt tässä. Ei se hirveesti ime, kyllä se toi pölypussi nyt taas saatana on. Mulla ei varmaan oo enää kuin yksi pölypussi perkele tässä. Jos tän alueen sais silleen, että tässä pystyy niinku kävelemään. Sekin olisi ihan kiva. Vittu toi nyt tonne. Aika paljon tätä paskaa tänne kertyy. Ei siitä pääse yli eikä nyt ympäri. Tää on kyllä betonipölyä, että tää pitäisi vaan saada tästä nyt vittu. Ei voi vittu palovaroti huutaa vittu pölyimurin pölystä. Niin tää perustuu, että palovaroti huutaa tästä pölystä. Eihän tässä ole mitään sellaisia komponentteja. En mä oo tota tiennyt, että toi vitun palovaroti. Laitetaan tosta vähän tuuletusta kehiin. Palovaroti rupes huutaa pölystä, saatana. Hauska yhteensattuma. Millähän mä saisin nyt tota... Ai tämäkin on mahdollista. Kaikkea mä oon niinku tiennyt kyllä, että on mahdollista, mutta... No... Koitetaan nyt antaa ton tuulettimen hoitaa tossa homma. Vittu, että pitää pahaa metakkaa. Nyt se sitten jo lopettikin. Tänne tuli vähän pölyä niinku näitte. Toi kuitenkin vaihtaa tot ilmaa niin nopeasti tosta, että... Mihinköhän perkeleeseen mä hukkasin sen pölypussin? Mulla ei enää niitä pölypusseja oo. Tuolla joskus pidin niitä tässä, mutta ei ne oo enää. Missäköhän ne nytten on? Missäköhän ne nytten menee?
Vittu, ei oo taaskaan ruokaa. Kylmä alko tulee tänne, kun toi tekee ton alipaineen toi pumppu, mutta täytyy nyt vaan antaa ton pölyn lähteä tosta pois. Tuuletetaan nyt sit kunnolla.